Kuka sä oot ja kuinka varten sä tänne tänään tulit? No mä olen Eeva Riltamo ja mä tulin tänne tänään, kun vapaaehtoisiin niin kun koulutetaan messuavustajiksi ja annetaan vähän lisää eväitä. Mä tulin sitä varten. Oletko sä ollut aikaisemmin messuavustajana? Mä olen ollut messuavustajana juu aika montakin kertaa. Ja... Mutta on briefattu valkoispukuseksi ja hyväksytty myöskin viiniä jakamaan, että tämä on tärkeä ja jotenkin ihana tehtävä. No. Mitä sä haluaisit messun kanssa tehdä tulevaisuudessa? Mä haluaisin, että messu olisi rakenteiden sisällä elävä, yllätyksellinen, tuore, ihan niin kuin äiti leipoo tuoreen leivän. Ja se ikkunoista ovista tulee se tuoreen leivän tuoksu. Mä haluaisin, että messus olisi se sana tuoretta ja se on niistä samoista aineista, mutta siellä olisi se niin kuin nälkäisille se tuoreen leivän tuoksu. Se on se, ja hyvin metaforinen, mutta voisiko se olla niin? Jumala on täynnä luovuutta ja sitä mä niin kuin peräänkuulutan, että saataisiin ne messut eläviksi. Kuka sä oot ja miksi sä olet tänään täällä? No mä olen Halosen Jaana ja olen täällä tänään mukana tällaisessa messuavustajatapaamisessa, että miten voisi olla mukana ja tekemässä yhteistä messua Sipoon kirkossa. Oletko sä aikaisemmin ollut messuavustajana? Joo, oon ollut. Sanotaanko, että pienen ikäni. Oon ollut ihan lapsesta asti. Ja Sipossakin jo ihan vuosia. Muistaaksä, että siinä messuavustamisessa on sulla jotain pelottavaa? On. Kyllä se jännittää, vaikka kuin niinku tykkää siitä, että uskaltaa mennä eteen. Mutta silti se, että menenkö mä oikeassa hetkessä. Ja kyllä se jännittää, täytyy sanoa. Kyllä se jännittää. Miten sä sitten oot selvittänyt tämän jännityksen, kun kuitenkin oot jatkanut näissä hommissa? Niin, no se on niinku tulta päin. Että tuota, kerta kerralta, tai se... Että sitten siinä tulee kuitenkin se olo, että jes, mä tein sen. Ja se, että no, en mä tiedä mikä se voisi mitä siinä on. Ei se. Vähintään se jännittää esimerkiksi tekstin lukua, kun mä vaan keskityn siihen tekstiin ja mä vaan katson sitä tekstiä ja mä luen sitä. Enkä mä katso niitä ihmisiä, vaan niin kuin menee sisälle esimerkiksi tekstin lukessa siihen tekstiin, tai sitten jos laulaa, niin sitten yhdessä laulaminen, se ei jännitä, mutta aina jos on yksin, just että sä luet, se on välillä jännittävää, mutta sitten kun mä antaa sen tekstin viedä. Mitä sä sanoisit sille, joka katsoo tämän videon, että joka miettii, että hänkin voisi tulla ehkä jotenkin messuun mukaan, niin mitä sä sanoisit hänelle? Sitä, että moka on lahja. Niin, sitä ei tarvitse pelätä. Että mukaan, mutta siitä saa tulla ihmisten näköinen ja siitä saa tulla sellainen meidän näköinen juttu.